ういっと行ったっていう。Ei näy sorsia sorsalammella. Ei näy, mennään pois.
Huomenta kaikki. Hei, rapulat. Onko rapula? Laslo kävi kaupassa. Oli pakko käydä kaupassa. Tuhlaamassa viimeiset rahat. Itse asiassa 4 euroa jäi rahaa. 4 euroa jäi rahaa, kun vein Pepsi Maxi pullot, hylsyt vein pois. Oi tätä onnenpäivää. Kiva olla rahaton. Ei huolet paina, kun ei ole rahaa. Ei tarvi miettiä, mitkä sijoittaa mitäkin, kato. Jos ollaan seesteinen, rauhallinen mieli, kun ei ole rahaa yhtä. Ja siis 4 euroa on. Anteeksi. 4 euroa sentään rahaa. Mutta ei siitä sen enempää. Katsotaas viikonlopun herkkuostokset. Mitäs täältä löytyy herkkuja? Pikku herkut. Mitäs meni rahaa? Ei taas muista. Tää on 20 euroa. Tai 22 euroa, ei kun ainakin. En tiedä, ihan sama. Oho, ilman, nyt kävi muuten moka. No en tiedä, onko tää nyt paljon kalliimpaa. On tää kyllä aika, tää on kallista. Mun piti ottaa Floraa, mut nyt tulikin otettu oikee terveysmarkariin. Ja tää oli vahinko. Ilmankos meinas tää rahat mennä tiukille. On tää varmaan 2 euroa kalliimpaa kuin se Floran tällänen. Miks nääkin pitää olla samanvärisiä? Äkkiä otin, en yhtään kattonut, oliko tää Floran. Tässä nyt on jo dementia ja vanhuus tullut muutenkin, ettei tää oikea tää järki aina kulje. Ei huomaa kaikki asioita enää niin tarkasti. Mutta tää on ihan hyvä vaihtoehto. Tää on oikee terveysmarkariini, nyt sit tuli ostettua. Ja dippiä piti ostaa. Ai. Pakko se on herkutella kallista. Viimeisillä rahoilla dippiä. Ai. Näitä on hyvä dippailla. Itse asiassa menee tuota dippiä vähemmän kuin voitelevaa tällaisen riisimaissikakun. Nämä maksaa joku 67 senttiä. Nämä ei ole kalliita. Pistää pikkasen vaan tuota chiliruokadippi koskenlaskijaa päälle ja sitten kun laittaa täältä dulanon pyöreen siivun, niin ai on bileet kielen päällä. Ei kauaa. Tän syö kerralla tällaisen. Melkein voi sanoa tällaisen. Mitäs muuta? Sitten vähän leipää piti ostaa. Ruisleipää nimenomaan. Vaaleita voisi tehdä itsekin kuvaa viittis. Sulla on tää toinen käsi on kyllä. Se on tuo tenniskyynärpää, niin se ei pysty nostaa yhtään mitään. Kipu on suunnaton, kun yrität sillä nostella jotain. Piti ostaa ensin iso päkki tätä Pepsiä, mutta eihän rahat riittänyt millään. Se maksaa joku 8 euroa, niin otin pari noita. On täällä vielä 2 tollasta, mutta noin menee viikonlopussa. Sit alkaa Pepsi Maxi lakka. Sitten lähtee Pepsi Maxi katkolle viikoksi. Saadaan noin juotua. Sitten vähän jauhelihaa. Täytyy tästä peruna. Jauheliha, muusi. Sosetta. Ensi viikolla makaryllia tuli tehty eilen, niin niillä pärjää ainakin viikonlopun. Tällaiset pienet ostokset. Joo, mitäs muuta? Nää kasvaa hienosti nää tässä. Tomaattiakin tulee vielä. On vähän itkahtanut toi. En tiedä, nää vissi joutuu hävittää kesäksi.
vien nää kyllä tonne parvekkeelle, kun jo pakkaset loppuu. Niin. Kasvakoo siellä vielä, jos haluu kasvaa. On nää satoa tehnyt koko ajan, ne yrittää tehdä lisää. Kattokaa nyt. Nam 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 nam. Periaatteessa ei olisi pitänyt hävittää niitä muitakaan. Nää kaksi jätin, näitä oli 6 silloin viime kesänä. Tässä on nää kitukasvuset. Eiköhän noi kiitos rupee kasvaa, kun ne vie tonne parvekkeelle. Mut nää riittää nää kaksi puskaa. Itse asiassa on täällä taimia tulossa, jos nää itää nää siemenet vaan. Vähän huonolta näyttää. Ei tässä nyt ruveta. Aika vähis on nää silikasvit täällä nyt tällä hetkellä. Näistä tulee mitä tulee. Nää muuten maistoon yhden tommosen. Näistä pitäisi tulla mun mielestä sellaisia pitkiä oikein. Mutta eihän nää nyt oo kasvanut kunnolla. Niin. Tuli sellainen pieni vihreä. Itse asiassa muuten se on täällä pakkasessa vielä tallessa. Tommonen, niin on meinaan pikkasen tulinen tällainen. Tän kun pistää kerralla suuhun, niin on täälläkin jotain. Otetaan tosta. Saadaan vähän pepsimaksia kohta. On meinaan tulinen chili. Ainakin raakana, ei varmaan kypsää. Mutta näihin kuviin. Viikonloppua täältä taas tähän. Juokaa tästä kaljanpaskaa. Ei maistu. Ei maistu nyt oluet.